Kannattaa lähteä niin kuin pohtimaan isosta kuvasta alaspäin ja miten me suhtaudutaan maahanmuuttoon ja mitä me aiotaan sen kanssa tehdä. Kyllähän Pudasjärven niin kuin, kiinnostus maahanmuuttoon on niin kuin monitasoista. Että yksi lähtökohta on tietysti tämä maailman tilanne, missä me ollaan ja minne me ollaan menossa. Ja globalisaatio tulee niin kuin jatkumaan. Ja Pudasjärven on päättänyt, että me halutaan olla mukana siinä. Pakolaisten niin kuin, ottaminen ja on osa meidän kansainvälistymispolitiikkaa. Se tuo ainakin Pudasjärvelle aika vahvan tämmöisen lisään elinvoiman kehittämisen mahdollisuuksiin. Tulee paljon laajempi näkemys siitä globalisaation seurauksena syntyvästä monipuolisesta, monikulttuurisesta niin kuin yhteiskunnasta. Ja se antaa sitten varsinkin nuorille paremmat lähtökohdat sitten tulevaan maailmaan. Järvenpää on vanhastaan niin kuin koulujen kauppala, nykyään ollut 50 vuotta koulujen kaupunki, ja huomattiin se tilanne, että meillä on paljon maahanmuuttajataustaisia nuoria, ja siinä kohtaa ajateltiin, että kun ne ovat paikkakunnalle jo valmiiksi, niin miten järjestetään sitten heidän asuminen ja oleminen mahdollisimman hyvin, että kotoutuminen lähtee käyntiin. Ja sittemmin valtuusto on tehnyt päätöksen ottaa pakolaiskiintiöön kuntapaikoille henkilöitä, niin me ollaan systemaattisesti kohdistettu näitä paikkoja etenkin nuoriin oleskeluluvan saaneisiin. Kaupunkistrategiassa meillä on kuntalaisten hyvinvoinnin ohjelma, ja siellä on osallisuuden vahvistaminen. Se kytkeytyy muun muassa työllisyyden parantamiseen, sen vastakohtana tavallansa syrjäytymisen ehkäisy. Toinen painopiste meidän kaupunkistrategiassa on terveyserojen kaventaminen. Se, miten nämä on sitten käytännössä kytketty niin kuin siitä kaupunkistrategiasta toimeenpanoon, se näkyy meillä muun muassa resurssoinnissa, että me ollaan vaikkapa meidän maahanmuuttajatoimistossa, niin meillä on eriksensä työvalmentaja ja sitten meillä on terveydenhoitaja ja nyttemmin myös psykiatrinen sairaanhoitaja. Kun tämä kotouttamisohjelma on meille selkeästi tämmöinen strategiatyökalu ja keskeinen dokumentti, me tehdään sitä yhteistyössä eri palvelualojen, avainalueiden ja yksiköiden kanssa, mutta myös sitten keskeisten kumppaneiden kanssa, että oppilaitosten, kansalaisjärjestöjen ja niin edespäin. Pakolaisten niin kuin ja maahanmuuton tukeminen niin kuin liittyy siihen, että perus purasjärveläinen niin oppii ihan arkipäivässä niin kuin kohtaamaan erilaisuutta. Tämä kansainvälistymisen niin kuin teeman alla niin kuin maahanmuutto on niin kuin yksi tärkeä elementti. Tämä strategian mukaisesti tämä maahanmuutto ollaan organisoitu sillä tavalla, että se on kehittämistoimen alaisuudessa. Tämä maahanmuutto on niin kuin organisoitu. Se on sikäli hyvä, että meillä kehittämistoimessa sitten muut alueet on elinkeinopalvelut, työllisyyden hoito. Meidän etu on se, että Pudasjärvi on suhteellisen pieni keskellä Suomea oleva niin kuin kaupunki, koska pienessä yhteisössä ihmiset ei voi lokeroitua. Ihan meidän tarve niin kuin, saada riittävä sosiaalinen ympäristö niin kuin, ympärillemme niin kuin, johtaa siihen, että tämmöinen niin kuin, integroituminen siihen olemassa olevaan kulttuuriin tapahtuu paljon tehokkaammin kuin isommissa yhteisöissä. Strategian näkökulmasta Järvenpäässä on tehty mun mielestä niin kuin hyviä perusratkaisuja. Muun muassa siinä, että kotouttamistyö on nostettu tämmöiseksi perustehtäväksi. Toisaalta tarvitaan maahanmuuttajien alkuvaiheeseen erityisiä palveluita ja toisaalta, miten huomioidaan maahanmuuttajat, pakolaiset heidän joukossaan, niin kaupungin peruspalveluissa. Täytyy olla henkilöitä, jotka
tuntee niin kuin monikulttuurisuustyötä ja tuntee erilaisia kulttuurisia toimintatapoja. Strategiatyössä pitäisi niin kuin lopullisen päämääränä olla, että luodaan polkuja työelämään. Se, että on olemassa selkeitä strategisia syitä niin kuin tukea maahanmuuttoa, niin se on itse asiassa sivuhyöty, kun ruvetaan katsomaan, että mitä tämä pitkäjänteinen hyöty, joka liittyy siihen, että me tehdään määrätietoista niin paikkakunnasta, niin kuin kansainvälistä paikkakuntaa.